niin, sitten olisi illan viimeinen video tänään. Tämä onkin tällainen inhorealistinen kuvaus, mitä tapahtuu, kun tupettava karavaanari vetäytyy illalla illan rauhaa. Sillä aikaa, kun muut grillaa ja saunoo ja pitää hauskaa, niin tupettava karavaanari joutuu kaivamaan tietokoneen esiin ja kaivamaan lisävarusteet siihen, kovalevy ja muu, ja sitten kamerat, millä on päivän mittaan kuvattu, käymään ne tiedostot läpi, mitkä on suurin piirtein siedettäviä ja mitkä on paskoja, ja laittamaan ne sitten kansioihin tietokoneelle. Mä aikanaan en jaksanut tätä tehdä, vaan tuuppasin kymmeniä päiviä niin kuin samaan tiedostoon, ja voin sanoa, että sitten ketuttaa myöhemmin syksyllä, tai koska niitä rupeaa editoimaan, jos ne on ihan epäjärjestyksessä, niin sen takia se kannattaisi tehdä joka ilta. Eli mä oon tehnyt joka reissulla yleensä oman kansion. Koijanlautakamera on ihan suoraan saatanasta, koska tää nauhoittaa koko päivän. Eli täällä on nyt ties kuinka monelta viikolta videoita. Otetaan täältä muistikortti, huokastaa syvää, laitetaan sen muistikortin lukijaa. Noin, ja sitten odotellaan, että se ehkä tunnistaa, että joo, sieltä löytynyt koijanlautakamera. Tiedostot. Tämä meidän koijanlautakamera on sellainen, että mä pystyn painamaan yhdestä napista sellaisen muistimerkinnän, jossa on joku mielenkiintoisempi kohta. Niin sitä mä oon yleensä käyttänyt, että mä oon painannut sit nappia ja tullut sellainen muistimerkintä, niin mä tiedän, että aha, jälkikäteen, että tässä on joku mielenkiintoinen kohta, ja mä sen tiedoston ja sitten mahdollisesti seuraavat tiedostot siirrän talteen. Ne on täällä. Tuu vaikka tälle puolelle, niin ei täällä mitään salaisuuksia. Tässä on nyt meidän koijanlautakameran suoraan Beelzebubista kansio. Ja täällä on nämä mun merkkaamat kansiot. Nyt mun pitäisi tietää, monesko päivä tänään on. Tänään on 7. huhtikuuta. Tässä on maaliskuun videoita. Ja me lähdettiin eilen liikkeelle. Eli 6. huhtikuuta. Tossa on nyt ensin. No niin, siinähän näyttäisi olevankin. Eli tohon mä oon nyt tehnyt ensimmäisen merkinnän, niin siirretään se tonne ykköspäivällä. Eli tän videon numero on 98. Nyt mun pitää mennä tänne oikeisiin videoihin. Sitten etsiin video 99. 6. päivältä. Tämmönen päivän video. Kun tää kuvaa koko ajan, kun me ollaan liikenteessä, niin tää tavaraa on nimittäin pikkustvaille pärskeleistä. Tässä me ollaan vedetty jo toi. Siinä on 99, pannaan se talteen. Nyt se meni väärään paikkaan. Siirretään se välittömästi oikeaan paikkaan. Jos se ei näy oikeassa paikassa, tästä ei tule mitään. Yleensä mä oon videon alkuun aina laittanut sen, kun lähdetään kotipihasta. Kuudes päivä, ensimmäinen video. Se on tossa. Pannaan se tonne talteen. Ja nyt mulla pitäisi olla täällä tallessa se, kun me lähdetään kotipihasta ja se, kun me saavutaan Sahtikrouviin. Sitten mä tarvin keskelle sitä videota muutaman tällaisen kuvituspätkän, niin mä nyt vetelen täältä hatusta, koska ei mitään, mä tiedän, että mitään mielenkiintoista siinä ei ollut. Mä etsin isoa tietä vaan koko ajan, niin mä otan täältä nyt ihan randomilla muutaman tällaisen tylsän tiepätkän, mitä mä sitten myöhemmin käytän editointivaiheessa. Ja mä kun olin eilen illan laiska, mä en jaksanut tätä tehdä, niin mä joudun nyt tekemään uuden kansion sitten tälle päivälle. Se on tossa. Ja samalla mä otan tästä kortilta 7. päivän, eli tämän päivän ensimmäisen liikkeelle lähtövideo. Kaataas, että se on tämä.
Tässähän me sahtikrovilla ajellaan, niin mä otan tämän talteen. Noin, ja otetaan sitten, tossa me ollaan näköjään samassa paikassa kemssaa tyhjentämässä. Ja tässäköhän me lähettäis nyt sitten liikenteeseen sahtikrouvista. Onks tää kake? Oh. Tästähän me lähetään ja tää on nyt mennyt hienosti tällaisiin 4 sekunnin pätkiin, niin siirrellään nyt näitä 4 sekunnin pätkiä tänne. Noin. Ja sitten mä otetaan taas muutama kuvitusvideo tosta matkalta. Tos näkyy oleva Heinolan tähtisilta, laitetaan se talteen. Hei, nyt tulee Kake Randelin. EVVK, nyt tää tehdään loppu. Sitten otetaan tosta tylsää motorin pätkää ja sitten vähän ennen perille tuloa katsotaan, missä me ollaan perillä. Tossa me ollaan ilmeisesti Rastilassa, koska on sama kuva. Tässä on 3 minuutin pätkä, me vähän eksyltiin tässä tullessa. Eli tämä ja seuraava video ainakin täytyy ottaa tältä päivältä talteen. Noin, ja sitten mä katson, että tämä seuraava video riittää siihen asti, kun tullaan meidän leirintäpaikalle. Ei tämä mihinkään riitä, hyvä, että varmisti. Noin, pistää toiki. No niin, nyt meillä on kojelautakamerasta tarpeelliset videot 2 päivän videoon varten. Ja noin, mä poistan sen. Sitten toinen kamera, millä me ollaan tällä reissulla kuvattu, on tämä meidän luotettava pötkökamera, eli DJI. Ja tämä nyt on tavallaan siitä mukava kamera, että täällä on ainoastaan sellaisia videoita, mitä meillä on ollut tarkoitus kuvatakin. Tämä ei ole niin kuin itsekseen kuvaillut mitään höpöä. Tossa. DJI on sellainen hassu juttu, että se tänne videoiden sekaan tekee tällaisia LRF-tiedostoja, mitkä on ihan turhia, niillä mä en tee yhtään mitään. Niin mun pitää erotella täältä nämä LRF-tiedostot ja videotiedostot erikseen. Mä pistän ne lajeittain nyt järjestykseen. Ja nämä LRF-tiedostot voi heitellä suoraan roskakoriin, noin. Ja 3 niitä, 2 jää jäljelle vielä, siirretään roskakoriin. Ja nyt mä en näiden videoiden nimestä tiedä, minä päivänä nämä on kuvattu. Mä yritän nyt näistä, katsotaan, että nämä on aikajärjestyksessä ensimmäisenä. Ei nämä nyt lajijärjestykseen, eli nyt laitetaan ne aikajärjestykseen. Ja tästä mä nyt näistä kuvista yritän päätellä, että tämä on jo Rastila. Tää on varmaan Rastila. Katsotaan, onko tää tältä päivältä. 7. päivä, kyllä. Tos mulla oli eri paita kuin tänään. Oi! Perkele, nyt se meni roskakoriin. Tossa. Onneksi löytyy vielä roskakorista ennen kuin tyhjentää roskakori. Noin. Näytä teille. Tää oli siis 6. päivä, eli tää on ehkä viimeinen eilisen video. Joo. Eli tästä eteenpäin nämä on eilisen videoita. Ja nämä siirrän sitten eiliselle päivälle. Ja heti kun ne on siirtynyt, mä siirrän ne roskakoriin, että mä menen sekaisin, mitä mä oon siirtänyt, noin.
Ja täällä pitäisi yksi video vielä olla jäljellä, mikä on eiliseltä päivältä. Isompi näyttö olisi tosi rock tässä hommassa, mutta ei tänne vankkuriin mahu. Noin. Siirretään roskakori ja sitten loput videot mä osaankin laittaa, nämä on kaikki tältä päivältä, niin siirrellä tänne. Noin. Oho, kaksi videoa ei sitten, eikö nämä videot ei ole siirtynytkään, niin miltäs helvat on. Tää paita mulla oli tänään päällä, nämä on tämän päivän videoita. Pannaan nekin sinne. Se kyllä kiljasee sit, jos meni tupla lataus. Ei ollut tupla lataus, ne roskakori. Ja nythän on sellainen hassu juttu, että vaikka mä olen ne siirtänyt täältä muistikortilta roskakoriin, niin ne on siellä roskakorissa edelleen täällä muistikortilla. Niin mun pitää nämä kaikki laitteet, mistä mä oon nämä videot siirtänyt, niin formatoida sitten nämä kortit erikseen. Muuten tää täyttyy tää kortti ja vähän ajan päässä silleen, että hevon persettä siellä kortilla, jolla mä formatoin täällä itse laitteessa sitä vielä erikseen. Niin, kaksi kertaahan toi muistikortti on jostain laitteesta lentänyt tuonne vankkurin syövereihin. Tästä juuri, tässä on aika hyvä jousi. Joo, olkaa Storis tarkkana. Ja format ja... No sen verran isoja tiedostoja, että tällä 128 giga kortti ei kyllä montaa päivää kestä, jos siinä hölmöilee ja jättää formatoimatta. Ja seuraavaksi sitten loput kamerat siirretään tänne. Ihan kuten Jaanan kännykkä. Niin. Ja tämähän nyt on vaan tällainen virkistävä iltatoimi sitten joskus, kun päästään kotiin ja on muut videot editoitu, niin sitten alkaa vasta se todellinen duuni. Euro per tunti pukkaa tästä tuntipalkkaa. Onko tämä vähän hienoa hommaa? Hienoa hommaa. Tätä tehdään rakkaudesta, laji ei rahasta. Joo, just näin. Kaikkea ei voi rahalla mitata. Nyt jäätelöä ja siirretään mun kännykästä kuvat. Ja sen videon, älä nä, pistä pois sitten, kun näytät tätä. Oh, hiljaa, mä kuvaan. Joo.